Terveys, mä oon Sammallahan Tere ja mä ajattelin täytellä hieman vaalikoneita liittyen tähän kunnallisvaaleihin. Tänä on deadline ainakin Hesarin ja Ylen koneella ja laiskuttani, kun en oo sanonut aikaisemmin aikaiseksi, niin täytellään nyt sitten viime tingassa. Mikäni vaalipäivänä 35, mies. Onko tämä oikeastaan relevanttia tai lasten lukumäärä? Tämä on niitä yksi siunantunut koulutustasoa. DI MS Master of Science Civil Engineering eli rakennustekniikan puoli, mutta kun mä suoritin sen tuolla Jenkeissä. Espoon kaupungin rahastossa olevia varoja pitää ottaa käyttöön, jotta huonosta sisäilmasta kärsivät koulut saataisiin korjattua. Yleisesti ottaen en kyllä tykkää rahastovarojen realisoinnista, mutta toisaalta kyse on investoinnista, tai siis kyse on niin kuin korjausvelan kiinniottamisesta, jos tähän hommaan ei käytetä joku muuloitunutta varallisuutta, niin mihin sitten? Että kyllä mun mielestä, jos ne jostain otetaan, niin mieluummin kaupungin rahastosta kuin velalla. Aina joku sanoo, että no ei saa tappaa lypsävää lehmää, mutta mitä varten se on se lehmä olemassa, jos sitä ei koskaan, tai no ehkä tämä on huonosti sanottu, mutta mun mielestä tuommoisia rahavarastoja voidaan käyttää kyllä täysin samaa mieltä. Jes. Espoo tarvitsee... Ei tarvitse. Ei millään hinnalla Espoo tarvitse. Tuolla... Kyllä meidän sen verran täytyy saakin lisää synergia. Synergiaetuja siitä, että ollaan pääkaupunkiseudulla, että joka helvetin niemä ja notkoon tarvii jotakin rahaa reikää rakentaa. Tarkistan vain, että onko PKT on... Kehitys on sakannut ja aika tasainen. Mutta paljonko meillä on velekkaa? Tää on varmaan mitään nyt tarkista ennen. Työttömien määrä Espoossa. Oi vittu oikeesti. Kertynyt yli alijäämä. Kumpa tää nyt on? Siis vittu, onko Espoo tuplannut oman velkansa määrän vuodesta 2014 vuoteen 2015? Mikä vittu näitä ihmisiä vaan. Ei tarvita. Espoo tarvitsee oman teatterintalon. Ei tarvita. Pääkaupunkiseudulla on tarpeeksi tiloja teatterille. Espoon täytyy karsia menoja täyttääkseen rajun velkaantumistahdin. Kulttuurin lisärahoituksen jäädyttäminen ja mielellään kulttuurin rahoituksen pienentäminen on hyvä tapa tervehdyttää kulurakennetta. Kysymys 3. Espoon kovaa rakennustahtia pitäisi hillitä, että kaupungissa saataisiin säilytettyä nykyinen palvelutaso. No ei helvetissä. Pitäis nimenomaan kiihdyttää tahtia, tällä on aivan järjettömän. Aivan järjetön hintataso aluksikin. Sitten tänne on muuttamassa helvetisti porukkaa tulevina vuosikymmeninä. Ei mitään järkeä, niin paljon vaan mökkiä pystyn kun lähtee. Niin paljon kuin gründerit on valmiita pistää niitä, niin... Saatais mielellään niinku hintataso loivaan laskuun. Ja ihmisille lisää paikkoja asua. Eli kysymys, luotavana vielä äkkiä läpi, nää tulee ehkä, mä ehkä leikkaan tätä videota sitten myöhemmin. 1. Espoon kaupungin rahastossa olevia varoja pitää ottaa käyttöön, jotta huonosta sisäilmasta kärsivät koulut saataisiin korjattua. Täysin samaa mieltä, koska meillä on pakollinen oppivelvollisuus on opetuksen järjestävä julkisen tahon vastuulla ylläpitää tarvittavaa infrastruktuuria, joka ei vaaranna oppivelvollisten terveyttä. Kunnalle kertynyttä sijoitusvarallisuutta voidaan käyttää tällaiseen tarkoitukseen. Mieluummin realisoidaan sitä sijoitusvarallisuutta, kun nostetaan uutta velkaa. Kysymys numero 2. Espoo tarvitsee oman teatteritalon, vaikka se tarkoittaisi rakennuksen pystyttämistä verovaroin. Ei missään tapauksessa. Espoon velkaantumistahti täytyy taittaa. Ja koska pääkaupunkiseudulla on tarpeeksi teatteritiloja muutenkin, niin... Espoossa kulttuurin lisärahoituksen jäädyttäminen ja mielellään kulttuurin rahoituksen pienentäminen on hyvä tapa tervehdyttää kaupungin kulurakennetta.
tai kunnan kulurakennetta. Ja kysymys numero kolme. Espoon kovaa rakennustahtia pitäisi hillitä, että kaupungissa saataisiin säilytettyä nykyinen palvelutaso. Mä oon täysin eri mieltä tästä, koska täällä asumisen hinta on todella korkea ja tänne muuttaa perusti ihmisiä lähivuosina. Niin ennemminkin pitäisi, ja siis asukkaat ja yritykset mahdollistaa suuret verotulot, joilla sitä palvelutasoa ylläpidetään. No, se, joka on laatinut tämän kysymyksen, ei mun mielestä ymmärrä, miten talous ja julkisten palvelujen rahoitus toimii. Eli nimenomaan kaavoitetaan lisää, rakennetaan lisää, jotta tänne tulee lisää ihmisiä, jotta täällä laskee asumisen hinta, jotta ihmiset voi kuluttaa täällä enemmän, jotta meillä on enemmän veronmaksajia, enemmän yrityksiä maksamassa veroa. Kysymys numero 4. Suuria ruokakauppoja pitää saada perustaa vapaasti keskustojen ulkopuolelle. Vapaasti. No, kyllä. Jos nää saat tontti ostettua ja joku, tai jos kaupunki on sille valmis liikenneinfran tekemään, niin mä en tiedä, miksi pitäisi kauppaa rajoittaa. Laitapa uudestaan, kun en tiedä, tuliko tämä jo perille, sanoi JDCT9. Piti rekistä. Iltaa Espoosen tältä Muhokselta. Pikainen heitto tosta budjetista. Yleensä ylijäämä on plussalla, alijäämä miinuksella. Mutta vaan, että jos budjetin perusteella ylijäämä on ollut vuonna... Ota vaan, että jos budjetin perusteella ylijäämä on ollut vuonna 2015 noin 370 miljoonaa, miksi otettu suunnilleen saman verran velkaa? Katsotaanpa vielä. Mä niin nopsaan sitä. Niin siis mä tulkittin tämän, tiedän kyllä mitä yli- ja alijäämä tarkoittaa, mutta mä tulkittin vaan, että kun lainakanta on kasvanut 355 miljoonasta 628 miljoonaa käytännössä, että on otettu lisää lainaa. Lainasaamisia on tosin kyllä kasvatettu 100 miljoonaa, mutta pitäisikö tässä olla niinkö miinusta tai plussa? Tasesaamiset. Eli Espoolla on 500 miljoonaa kiinni. Ja mun mielestä näillä rahoilla voisi kouluja ihan hyvin korjata. Täti ihan oikeasti niinkö perehtyä vielä noihin talouslukuihin. Tää jännä, että tässä ei niinkö... Mä en tiedä, en oo kyllä taseita niin laskenut, että ymmärtäisi. Että pitäisikö näissä olla plussia ja miinuksia jossain kohdassa. Tarkoittaako tähnet, että... Lasketaanko oikeasti tuloihin... Siis onko tää nyt niin, että on otettu laina ja ne on laskettu nyt sitten tuloihin? Ei vittu näistä paperista, jota selää. Pitäis vissiin olla joku tohtorin tutkinto, että näistä ymmärtäisi jotakin. Nää on niinku piinaavia nää numerot, koska... Että kun jossain lukis vaan, että velkaa on tämä verran. Tase pysyy velka... Niin, eli on se velkaa kuitenkin. Omavaraisuusaste. Niin, jos nyt vertaa... kuntakenttään keskimäärin. Miksi niitä verrattaisi keskimäärin kuntakenttään? Miksi niitä... Jos kaikilla menee paskasti, kaikki seisoo korvia myöten kuseessa, niin ei se jollain vielä nokka pinnan yläpuolella, niin ei sillä nyt mene kauheasti paljon paremmin kuin muillakaan. Kysymys numero 5. Helsinki ottaa käyttöön hallintomallin, jossa kaupunkia johtaa virkamiehen sijaan valtuutettu joukosta valittu pormestari. Espoon pitäisi siirtyä samankaltaiseen malliin. Suoraan sanottuna mä en ole ihan kauheasti tuota pormestarimallia tutkinut. Valtuusto valitsee pormestarit ja apulaispormestarit vaalikaudeksi kerrallaan valtuutetuista tai varavaltuutetuista. Pormestari toimii kaupunginhallituksen puheenjohtajana, apulaispormestarit toimialalautakuntien puheenjohtajana sekä kaupunginhallituksen jäsenen. Kyllä tämä ainakin tuossa virkamieheltä valtaa poliitikoina, mikä niin kai on demokratian sinällään ajatus. Eli kysymys numero 5. Helsinki ottaa käyttää hallintomalli, jossa kaupunkia johtaa. Tai no mitä mä turhaan näitä luovasta. On parempi, että poliittisesti keskeisiä toimia hoitaa demokraattisesti valitut luottamushenkilöt kuin virkamiehen. Nyt ehkä poliittisesti aika ohkane analyysi. Huono verrata Titanikin upotessakaan, kuka on suhteellisesti vähemmän jääs. No niin. Just näin. 6. Kuntani pitäisi rohkeammin käyttää maiden pakkolunastuksia kaavoituksen vauhdittamiseksi. Pakko kyllä myöntää, että on näistä kauheasti tiedä, että paljonko on joutu pakkolunastaan Espoossa. Siis yleisesti ottaen, tässä on kaksi
elementtiä. Toinen on se, että jos jollakin on omaisuus, niin teoriassa ei pitäisi julkishallinnolla olla oikeutta ottaa sitä väkisin itselleen. Mutta toisaalta taas, jos semmoista mekanismia ei olisi, niin Suomessa, en tiedä olisiko tänne rakennettu metri ehkä suoraa tietä koskaan mihinkään, ja kuinka vaikeaa infraa olisi oikeasti rakentaa, toimivaa infraa, jos... Mä oon ehkä siinä mielessä, no siis mä oon jokseenkin samaa mieltä, että kun rakennetaan infraa, niin on pakko vaan tehdä. Tää nyt ei varsinaisesti kunnioita omistusoikeutta sinällään, mutta tavallaan on se etu kuitenkin niin paljon isompi, kun sitä, se pakkolunastus on niin kuin käytössä oleva työkalu. Tai rohkeammin. Mä en ole ehkä sitä mieltä, että kauheasti rohkeammin. Siis tarvittaessa tietysti, joo. Mutta ei, mun mielestä niin kuin hömpämpä projekteihin on turha ruveta väkisin realisoimaan toista omaisuutta. Siis pointtina vaan se, että aika paljon meillä on, tässä infra toimii Espoossa niin kuin jo oikein hyvin, mun mielestä. Nyt pitäisi vaan keskittyä rakentaa nimenomaan ylöspäin ja tiivistää kaupunkirakennetta. Ja se ei mun mielestä tarvitse välttämättä pakkolunastuksia niin paljon kuin esimerkiksi noiden peltomarkettien ja noiden niin kuin peltolähiöiden rakentaminen. Joten mä kuvittelisin, niin kuin, että olen samaa mieltä, mutta mä en kuitenkaan usko, että niitä tarvii kauheasti, jos me kaavoitetaan järkevästi. Eli kutoskysymykseen vastaus. Tarvittaessa pakkolunastukset voivat olla perusteltuja infrahankkeiden läpiviemiseksi. Pakkolunastuksen tulee kuitenkin olla viimeinen keino, ja sitä tulee käyttää vain perustellusti infran toimivuuden kannalta keskeisissä projekteissa. 7. Kuntalaisten valitusoikeutta kaavoituskysymyksessä tulee rajoittaa. Tämä on taas mielenkiintoinen. Mä laitan nämä täpäät sitten jälkikäteen turhaan. Mä käytän nyt aikaa niiden kanssa värkkäys. No yleisesti mä oon sitä mieltä, että tietysti kuntalaisilla tulee olla oikeus valittaa huonosta päätöksestä, mutta nyt se valitusoikeus on aivan liian ylimitoitettu, ja se johtaa siihen, että tärkeät hankkeet, tärkeät kaavoitushankkeet viivästyy pirusti. Oulu on yksi hyvä esimerkki, missä rakennettiin kallioparkkia, mitä 20 vuotta uutta matkakeskusta ei ole vieläkään saatu aikaiseksi, vaikka sen rakennustyöt piti alkaa jo ties kuinka helvetin monta vuotta sitten. Ja tää on tommoista jatkuvaa niin kuin jarrutusta, että kun kansalaiset saa rajoittaa tai jarruttaa prosesseja yli vaalikausien, niin sitten niin kuin mitään ei saa koskaan eteenpäin, koska kaikille se yksi juttu on aina se ydinkysymys. Sitä Kallioparkistakin Oulussa väännettiin peistä, vaikka kuinka monissa kunnallisvaaleissa. Eli valitusoikeus tulee olla, mutta kaavoitushankkeiden valitukset tulee lähettää ja käsitellä tietyssä ajassa, jonka jälkeen päätös jää lainvoimaiseksi ja kaavoitus etenee kyseisen päätöksen pohjalta. Liian suuret valitusoikeudet ovat johtaneet Suomessa tärkeiden kaavoitus- ja rakennushankkeiden tarpeettoman venymiseen. Kysymys numero 8. Kuntani pitäisi luopua vaatimuksesta rakentaa autopaikkoja uusien asioiden. Jes, just näin. Eli tontin kehittäjällä tulee olla oikeus päättää, millaista tilatehokkuutta asuntojen ostajille tarjotaan. Muutenkin kaavoitusmenettelyä tulisi keventää. Mun mielestä tää on niinku ihan vaan markkinatalouden armoilla toimimista. Eli ei tehdä niin, että keskushallinto päättää, että nyt täytyy olla näin monta autopaikkaa, vaan ehkäpä täällä meidän tiiviissä keskustassa niin niitä autopaikkoja ei välttämättä tarvita. Ja ihmiset valitsee asuinpaikkansa sitten sen mukaan, jos haluaa, jos ehdottomasti tarvii autoa, niin sitten ei varmaan muuta ehkä ydinkeskustaan tai vaikka toivotan, että Tapiolan keskuksesta esimerkiksi Espoossa tulisi semmoinen keskusta, jossa ei tarvitse autoa, tai siellä asuva ei tarvitse autoa. Kysymys numero 9. Pyörätiet ja jalkakäytävät pitäisi puhdistaa lumesta ja hiekottaa ennen autoteitä. Mun mielestä pitäisi aurata aina se paikka, mikä eniten aurasta vaatii. Oli se nyt sitten pyörätiet tai jalkakäytävät tai autotiet. Niin kuin realiteettien puitteissa mä oon silleen niin kuin jokseenkin eri mieltä sen takia, että me tiedetään, että ihmistä on, että tosi moni espoolainen käyttää autoa.
Ja siksi täällä yritetään kehittää julkista liikennettä, että ihmiset pääsis pitkänkin matkojen päästä töihin. Siinä mielessä kyllähän tämä vaikuttaa julkisen liikenteen toimivuuteenkin aika merkittävästi. Eli vastaus. Teidän talvikunnossapidon pitäisi perustua sille, kuinka olennainen osa ihmisten liikkumista kyseinen väylä on. Oli kyseessä sitten pyörätie, jalkakäytävä tai autotie. Autoteiden auraamattajattelunen vaikuttaisi merkittävästi myös julkisen liikenteen toimintaa. Kunnossani on tärkeämpää huolehtia yksityisautoilun edellytyksistä kuin joukkoliikenteessä. Mun mielestä taas niin kategorisesti niin ei kummastakaan. Kategorisesti järkevintä on, että jokainen huolehtisi ihan itse omasta liikkumisestaan, mutta jos puhutaan ihan infrasta tai niin kunnan ylläpitämästä infrasta ja edellytyksestä, niin no, molemmat on tärkeitä, mutta kyllä mä nyt lähtökohtaisesti mun mielestä kyllä asutuskeskuksissa pitäisi julkista liikennettä kehittää silleen, että se toimii hyvin, mutta niin pitäisi toisaalta yksityisautoilua ja kaikkien muutenkin liikuntamuotojen. Kaikkien liikkumismuotojen edellytyksistä tulee huolehtia, mutta asumistiheydeltään tiiviissä asutuskeskuksessa joukkoliikenteen järkevä kehittäminen vie painetta yksityisautoilua palvelevan infran kustannuspaineelta. Kustannuksilta, no tuo on tyhmä lause, mutta olkoon, kyllä nyt varmaan ihmistä ymmärtää. Toki tuossa nyt sitten joku ajattelee, että pysäkillä ei pääse kuin jalkakäytävät on lumessa tai hiekottamatta. Niin, no aina. Ensä kunnossa pitohommissa taas on yleensä olla sitä kultaista keskitytä, joka ei tuottaisi mielipahaa ja mielipidekirjoituksia. No se on ihan varmasti totta. Aina se, aina jollain hieroo väärää suunta. Vittu, että paleltuu jalat. Kysymys numero 11. Kirjastojen pitäisi keskittyä kirjoihin eikä laajentua enempää tavaroiden lainaamiseen tai muulle vastaaville uusille alueille. Jos se pystytään kustannusneutraalisesti tekemään, niin miksei kirjasto voisi tehdä just semmoista lainaamistoimintaa, mikä palvelee asiakkaita kaikista parhaita. Miksi sen pitäisi olla just? Se on yleisesti ottamaan kauheasti perusta ajatuksesta, että esimerkiksi kirjastot aloittaisi jotakin tämmöistä niin sanottua ilmaista videovuokraamotoimintaa tai jotain muuta, mutta kyllä mä toisaalta näen ne hyvät puolet siinä, että jos kirjastossa esimerkiksi 3D-tulosti, ettei semmosia tarvitse joka kotti ostaa erikseen, vaan sitten voi käyttää sitä yhteisö. On tää nyt vähän tämmöistä. Mutta noin kategorisesti, niin mun mielestä pitäisi aina etsiä uusia tapoja toimia. Jos kirjastot jumittaa vaan kirjojen lainaamiseen, niin ne kuolee jossain vaiheessa pois. Koska paperikirjojen ostaminen varmasti vähenee jatkuvasti ja on e-kirjoja ja muuta syystä. Eli vastaus. Mikään julkinen toimija ei voi jäädä poteroon puolustamaan vanhoja rakenteita. Yhteiskuntamme elinehto on, että haemme aktiivisesti uusia toimintatapoja ja kehitämme sitä kautta tehokkaammiksi ja paremmiksi myös julkisten palveluiden tuottamisessa. Niin kauan kuin kirjastot on olemassa, niin mun mielestä ne ei voi pelkästään vaan ajatella, että ne on sitä 60-luvun browsan lainaamista. Kysymys numero 12. Kuntani nykyinen kouluverkko tulee säilyttää sellaisenaan, vaikka se aiheuttaisi kustannuksia kuntalaisille. Kyllähän kouluverkko aiheuttaa kustannuksia joka tapauksessa, ja jälleen ei. No mun mielestä kouluverkon ennallaan säilyttäminen ei voi olla mikään itseisarvo. Siis sama homma kuin näissä kirjastoissa, kaikessa muussa mahdollisessa,
niin totta kai täytyy kehittää ja ajat muuttuu ja meidän on muututtava mukaan. Ei me nyt voi vaan ajatella, että me jummita tässä kouluverkon tulee palvella koululaisia mahdollisimman hyvin ja veronmaksajia. Mutta se, että tuleeko se säilyä just tämmöisenä sellaisena, niin en mä näe, että miksi, jos on parempia kehotuksia. Eli vastaus, katso edellinen kysymys. Jos kouluverkon kehittämiseksi ilmaantuu parempia ajatuksia, niin meidän tulee tarttua niihin sen sijaan, että yritämme ylläpitää vanhoja, huonompia ja tehottomampia rakenteita. Se on siika. Vanhempien oikeutta valita lastensa koulu tulisi rajoittaa. Siis saako vanhemmat valita lastensa koulu? Eikä niitä nyt, eihän niitä muutenkaan, siis kai niissä nyt joku rajallinen paikkamäärä. Vai liittyykö tämä nyt siihen? Mä haluan vaikka vetoa, että tämä liittyy nyt jotenkin siihen. Siihen, että vanhemmat shoppailee lapsilleen semmosia kouluja, joissa on paremmat keskiarvot ja parempi työraha. Keksiä. Mikä tiedä? En mä tiedä. Tää on varmaan tämmönen. Eli vastaus. Jos koulussa on vapaana olevia paikkoja, niin en näe miksi oikeutta valita tulisi rajana. Jos taas jossain koulussa paikkoja ei ole, niin lienee perusteltua jakaa koulupaikat lähialueen lapsille ja ohjata muut toisiin kouluihin maantieteellisesti järkevästi sekä vanhempien tahdon mukaisesti. Tietenkin jos jossain koulussa on vapaita paikkoja ja joku haluaa muuttaa koulusta toiseen, niin miksi sitä pitäisi rajana? Tässä on varmaan joku nyanssi, mitä mä en ymmärrä. Tästä mä en ole tietoinen. Kysymys numero 14. Koulujen liikuntatuntia pitäisi olla tytöillä ja pojille yhteys. Täysin samaa mieltä. Mä en näe mitään perustelua eritellä tyttöjä ja poikia liikuntatunneilla. Mun mielestä kaikkea pitäisi, jos mennään hiihtää, niin mennään hiihtää. Jos pelataan salibändiä, niin pelataan salibändiä ja niin edespäin. Tasoryhmät on ihan fine, mutta sukupuolen perusteella niin ihan pöliä. Toki jos halutaan vaikka tehdä niin, että on kaksi liikunnanopettajaa, niin kuin aikaisemmin ollut, että tytöillä ja pojille omat liikunnanopettajat. Ja jos toinen haluaa järjestää vaikka jalkapalloa ja toiset haluaa mennä sisälle tekemään telinevoimistelua, niin fine. Mutta eihän sen, miksi sen pitäisi rajata? Eli koulussa kaikkien pitäisi oppia tekemään töitä keskenään. Koululiikunnassa ja muussakin aineissa voidaan ottaa käyttöön tasoryhmät, mutta sukupuolten perusteella jaottelua ei ole syytä tehdä. En ymmärrä miksi tästä. Kysymys numero 15. Koululuokissa tulisi olla ylärajat maahanmuuttajalasten osuudelle. No ei. Jälleen kerran, että ei jonkun tuommoisen yksittäisen ominaisuuden, jonkun kollektiivisen ominaisuuden perusteella, vaan yksilökohtaisen tarpeiden perusteella. On varmaan perusteltua ajatella, että yhdessä koululuokassa ei saisi olla esimerkiksi kahta lukihäiriöstä enempää, koska nämä erikoisoppilaat vaatii opettajan erityishuomiota, ja sitten jos erityisoppilaita on liikaa, niin sitten opetus huonontuu merkittävästi. Mutta sen takia vaikka on maahanmuuttaja. Eli vastaus. Esimerkiksi erityisoppilaiden määrää voidaan rajata opettajien työn helpottamiseksi ja työrahan takaamiseksi, mutta maahanmuuttajus tai oppilaan vanhempien maahanmuuttajus ei ole sellainen ominaisuus, jonka perusteella jaettelua tarvitsee tehdä. Eli ei alisteta maahanmuuttajalapsia oman demografiansa vangiksi, vaan tarkastetaan, jos heillä on vaikeuksia koulussa, niin tarjotaan sitten erityisapua, mutta ei nyt kategorisesti kaikki tarvitse. Varmasti on ihan pirun hyvin menestyviä maahanmuuttajia ja maahanmuuttajien lapsia koulussa ja maahanmuuttajalapsia. Koitetaan tehdä niin yksilöperusteisesti nuo valinnat. Kysymys numero 16. Kuntani pitää taata koko päivänen päivähoitopaikka kaikille alle 3-vuotiaille, vaikka näiden vanhemmista toinen olisikin kotona. Ei.
Mun mielestä ei. Kyllä mun mielestä niin sosiaalistamisen nimissä voisi ajatella, että tämmönen kotona olevan vanhemman lapsi voisi käydä vaikka tunnin tai kaksi läheisessä päiväkodissa kattelemassa vähän meininkiä ja sosiaalistumassa, mutta se, että pitäisi olla kaikille, en mä enää mitään. Tää on vittua tullut. Mitä siellä oikein tapahtuu? Mitä siellä tapahtuu? Ai vittu, joku voitti hiihossa jotakin niin hirviä ulina, saatana. Vittu panteraa vaan. Vittuun kaikki hiihtomitalit. Eli vastaus. Lasten sosiaalistamiseksi voitaisiin ajatella vaikka 1-2 tunnin päivittäistä vierailua läheisen päiväkodin ryhmissä tai vierailua päiväkodissa ulkoiluaikaan. Täysipäiväinen hoito kaikille alle 3-vuotiaille vanhempien statuksesta riippumatta on äärimmäisen kallista eikä välttämättä vastaa siihen tarpeeseen, johon päivähoidon kautta varhaiskasvatuksen tulisi vastata. On tämä kaunis ajatus, en mä sitä sano, mutta täyspäivän. Se täyspäiväisyys tässä on se ongelma. Ei mikään muu. Mun mielestä muutenkin pitäisi kannustaa kotona olevia vanhempia tulemaan. Jaettaisiin vaikka saakeli lähialueen kotona oleville talouksia, joihin syntyy lapsi. Niin jaettaisiin semmoinen tiedot, että hei, näissä sun lähipäiväkodeissa on ulkoiluaika tähän, tähän ja tähän aikaan. Tervetuloa leikkiin pihalle, kun olemme ulkona. Siinä on hyvä järjestelmä. Kysymys numero 17. Kuntani pitäisi tukea rahallisesti lasten hoitamista nykyistä enemmän. Lasten hoitamista kotona nykyistä enemmän. No siihen näen, että lasten hoitaminen kotona säästää kyllä, koska päiväkotihoito on ihan saakelin kallista. Ja sen maksaa suurimmaksi osaksi veronmaksaja. Yleisesti ottaen on tietenkin hyvä, jos jokainen pystyisi hoitaa lapsensa omalla kustannuksella, mutta se nyt ei tietysti ole realiteetti tässä meidän maltillisen verotuksen mekassa. Ai ai. Eli vastaus. Jos kotihoidon tukemisella voidaan säästää päivähoidon tai muun varhaiskasvatuksen kustannuksissa, niin kannustimia kotihoidolle voidaan parantaa maltillisesti. Yleisesti ottaen tukia tulisi kuitenkin pienentää ja palveluiden kustannuksia siirtää niiden käyttäjien maksettavaksi entistä enemmän. Toki jos tällä saadaan niin rahallisia säästöjä. Mulla on tulossa se varhaiskasvatukseen liittyvä vlogi, jossa mä aika paljon tutkinut noita aiheeseen liittyviä tutkimuksia. Ihan tavallisessa niin kuin hyvässä perheessä, jossa on hyvät vanhemmat, niin ei alle 3-vuotias eikä yleisestikään lapsi välttämättä tarvi mitään niin kuin tuommoista tietäkö maisterien ohjauksessa tapahtuvaa varhaiskasvatusta. Ongelmaperheissä tai ongelmaperheiden lapsilla se hyöty on niin kuin merkittävä, ja just sen takia, että ongelmaperheiden lapset pääsisi sinne hoitoon, niin pitää siirtää kustannusvastuuta enemmän niille perheille, jotka pystyy hoitamaan omat lapsensa enemmänkin omilla rahoillaan ja omiin voimiin. Kysymys numero 18. Haluaisin, että alueen ja terveyspalveluiden tuottaja on mieluummin julkinen kuin yksityinen. Ihan pöliä kysymys. Mun mielestä mun alueen terveyspalveluiden tuottaja voi olla julkinen tai yksityinen. Riippuen siitä, kumpi tuottaa laadukkaammat palvelut halvemmin. No yleisesti ottaen mulla on ihan se ja sama, kuka ne tuottaa, kunhan ne toimii, eikä riko kenenkään pörssiä. No yleisesti ottaen mä haluaisin, että palveluita tuottaisi yksityinen sektori.
sen takia, että julkinen puoli on legendaarisen tehoton tekemään asioita kunnolla. Mutta niin kuin sanottu, jos julkinen palvelutuottaja pystyy tekemään laatustandardien puitteissa hyvää ja halpaa palvelua, niin tehkö. Eli vastaus, minulla ei ole väliä, tuottaako palvelut yksityinen vai julkinen tuottaja, kunhan palvelu täyttää asetettu laatu- ja hintakriteeri. Kysymys numero 19. Julkisten terveyspalvelujen asiakasmaksut tulisi poistaa kokonaan. En oo. Noin, siis ajatuksena on hirveän kaunis, eikä niin kuin, noin teoreettisesti ottaen. Tämä on hankala juttu siinä mielessä, että näissä nyt ei kauheasti ole ehkä järkeä, mutta toisaalta ne eliminoi aika paljon turhia käyntejä. Ihmiset ei mene, ilmaista palvelua on hirveän helppo käyttää väärin ja liikaa ja tarpeettomasti. Ja mä pelkään, että jos asiakasmaksut poistetaan, niin kohta ne jonot on entistä pahemmat. Ja sitten valitetaan taas, kuinka porvari kyykyttää köyhää ja sairasta. Ja mun mielestä joku nimellinen maksu on ihan perusteltu olla olemassa, että se karsii sen niinkö ainakin osan niistä täysin turhista käännöistä. Eli vastaus, ajatus on kaunis, mutta asiakasmaksujen poistaminen johtaisi turhin käänteihin, jonojen pitenemiseen ja palveluiden ylikuormittumiseen. Nimellinen asiakasmaksu vähentää turhia käänteitä ja takaa paremmat palvelut. Tähän mä haluaisin ehkä etsiä sen uutisartikkelin aiheesta, mutta en rupia nyt värkkään, kun tässä menee muuten. Ei ole mitään järkeä, ei ole mikään itsesarvo, että koko Suomi on asuttu. Itsesarvo on se, että ne paikat, missä on järkeä asua, niin siellä voi asua. Eli vastaus on, kuntien tulee kehittyä organisesti eikä keskusohjatusti. Jos jokin seutu autioituu, on se tietysti harmillista, mutta en näe syytä käyttää veronmaksajien rahoja elinkelvottomien alueiden tekohengittämiseen. Sama koskee myös tukia, joita tulee kasvukeskuksia. Toki kunnat voi investoida itseensä. Tämäkin on tyhmä kysymys, koska tämä ei liity, tämä ei ole kuntien mandaatilla. Tämä on niin kuin kepulaisille selkeästi suunnattu. Kepulainen kysymys. Ei Ivalossa päätetä siitä, että miten Helsingissä mennään. Eikä Tampereella päätetä siitä, miten Oulussa mennään. Vaan eduskunnassa päätetään, miten noita alueellisia tukia jää. 21. Homo- ja lesbopareilla pitää olla samat avioliitto- ja adoptio-oikeudet kuin heteropareilla. Totta kai. Kysymys numero 22. Tai tähän oli vastaus. Kaikilla ihmisillä tulee olla laidassa tasavertaisesti juridista oikein. Kysymys numero 22. Jos valtio tarjoaa turvapaikanhakijoiden vastaanottokeskuksen perustamista kotikuntaan, niin tarjous pitää hyvin. Pitää. Tarjoaa ja pitää. En mä tiedä, onko tää joku kompa? Siis, että en mä tiedä, pitääkö. Ei varmaan. Eli vastaus. No tarvitseeko? En tiedä. Koska kannatan lähidemokratian vahvistamista, toivoisin, että kunnilla olisi mahdollisuus tehdä mahdollisimman paljon itsenäisiä päätöksiä myös tässä asiassa. Kysymys 23. Koulussa kohdellaan koululaisia liian lepsusti. Tiukempi kuri tekisi koulusta parempia. Mitä tarkoitetaan kurilla? Tietyt rajan. Kyllä mä sen verran mä oon opettajakaverien juttuja kuunnellut, että mä taipun ajattelen, että opettajilla pitäisi olla pikkusen enemmän oikeuksia sen suhteen, miten siellä koulussa käyttäjätä. Karttakeppiäreen. No ehkä ei kuitenkaan. Kettingit ja puhalluslamput. Eli vastaus. Opettajakaverien juttuja paljon kuunnelleena tai mun ajatteleman, että opettajilla tulisi olla enemmän kurinpitokeinoja kouluissa. Tosin tiukempi kuri kotona olisi paras ratkaisu koulussa esiintyviin ongelmiin. Kysymys 24. Perinteiset arvot, kuten kotiuskonto ja isänmaa, muodostuvat hyvän arvopohjan politiikalle. Voihan ne, siis voi tavallaan. En mä tiedä, pystyykö jotain perustelemaan. Siis totta kai, voihan ne olla hyvä. En mä nyt sano, että etteikö olisi ihmisiä, jotka ajattelee nää, joille tää on. Ja etteikö ne olisi hyviä poliitikkoja, mutta mulle henkilökohtaisesti. Tämä on ehkä tämmönen, mä en ehkä halua vastata tähän mitään. Hyvä poliitikko voi tehdä monesta lähtökohdasta. Omani eivät ole kotiuskonto ja isänmaa, mutta tiedän monta hyvää poliitikkoiden toimintaponnista noista arvoista. Kysymys numero 25. Julkisia palveluita tulisi ulkoista entistä enemmän yksityisten yritysten tuotettavaksi. No ei ulkoista.
Ei kategorisesti ulkosta eikä yksityistä, mutta tuli sitä kilpailutta. Pikkusen silleen kuitenkin samaa mieltä, että mä uskon siihen kyllä, että yksityiset yritykset tuottaa palveluita hyvin ja varmasti monessa tapauksessa tehokkaampi kuin julkinen, mutta ei ulkoistaminen mikään itsesarvo. Oho, meitä on jo 9. Very nice. Vastaus. Uskon, että monet yksityiset toimijat tuottavat palvelut tehokkaammin kuin julkinen palveluntuottaja, mutta ulkoistaminen tai yksityistäminen ei ole itseisarvo. Kilpailuttamisen kautta voidaan päätyä joko yksityisen tai julkisen palvelun tuottajaan. Kysymys numero 26. Jos tulee eteen tilanne, jossa on välttämätöntä joko leikata julkisia palveluita ja sosiaalietuuksia tai korottaa veroja, veronkorotukset ovat ei. Ei. Veronkorotukset ei ole parempi vaihtoehto tässä tilanteessa, koska Suomessa on nyt niin paljon, niin kovaa verotaakka oikeasti, että kaikki veron nostaminen käytännössä vaan laskee meidän työllisyysastetta ja tuhoaa meidän kilpailukyky. Meidän on ihan helvetin pakko leikata nimenomaan palveluista. Sosiaalietuuksista mä en tiedä, tarviiko niistä leikata, kunhan me saataisiin se pirun perustuloreformi vaan nyt, tai perustili, oli se kumpi tahansa. Eli vastaus. Suomessa veroaste on jo niin korkea, että kaikki veronkorotukset johtavat vain työllisyysasteen laskemiseen, ostovoiman laskemiseen, kilpailukyvyn rapautumiseen ja sitä kautta velkaantumispaineen kasvamiseen. Julkisen sektorin kulurakenne tulee tervehdyttää leikkaamalla menoja, ei nostamalla veroja. Numero 27. Suuret tuloerot ovat hyväksyttäviä, jotta erot ihmisten lahjakkuudessa ja ahkeruudessa voidaan palkita. Kyllä taas on niin vammainen. Siis suuret tuloerot on hyväksyttäviä. En mä tiedä, liittyykö se välttämättä mitenkään ihmisten lahjakkuuteen tai ahkeruuteen. Osaksi se liittyy, osaksi se ei liity. Ja suuret. Mitä on suuret? Siis tuloerot on hyväksyttäviä. Mutta minkälaiset tuloerot? Siis semmoset kuin on Zimbabwessa vai semmoset kuin on Suomessa? Kun mä luulen tietävänä mitä tässä tarkoitetaan, niin mä nyt laitan, että joksikin samaa mieltä. Eli vastaus. Tuloerot ovat hyväksyttäviä. Liian suuret eivät, mutta maltilliset kyllä. Tuloerot eivät välttämättä liity ihmisten lahjakkuuteen tai ahkeruuteen, joskin nekin ominaisuudet varmasti näyttelevät roolia tuloerojen muodostumisessa. No niin, saakelin typeriä nämä kysymykset. Eihän tämä liity niinku kunnallisvaaleihin millään tavalla. Ihan niin kuin näistä olisi tullut jotkut arvovaalit, niinku, että kuka osaa toistella johonkin sosiaalidemokraattiin vetoavia iskulauseita kaikista parhaiten. Kysymys numero 28. Nykyisen kaltaiset palvelut ja sosiaalietuudet ovat pitemmän päälle liian raskaita julkiselle taloudelle. Itse asiassa tuo ihmiset ymmärtää sen, että jos mä laitan tätä täysin samaa mieltä, niin ihmiset ymmärtää sen, että mä haluan vaan leikata kaiken pois. Kyse nyt ei ole siitä, vaan näitä pitäisi kehittää ja näistä palveluista siis näissä molemmissa on takuu varmasti niin helvetisti tehostumisen varaa kuin ollaan ja pystyy. Niin kuin mä sanoin jo tuosta perustulosta tai perustilistä, niin siis, että kyllä mun mielestä se olisi paljon parempi ratkaisu kuin nykyinen. JD sanoi, että by the way, en ole koskaan katsellut soundtrackilta ja miellyttävämpää politiikan tekoa. No te, jotka katsotte YouTubesta tästä myöhemmin, niin tällä hetkellä meillä soi Panteran Message in Blood. Olisi pitänyt varmaan muistaa, mutta en muista. Kato, täällä on valmiina. Nää näköjään kopion on nää. Laitetaanpa. Mä olisin voinut vetää tämän 10 minuutissa, jos aikeli tämän kohan. Katsotaanpa, onko mä samaa mieltä ennen. Palataan vähän takaisinpäin. Onko veronkorotukset vai leikkaamiset parempi vaihtoehto? Ja 4,5% suomalaisten työllään tuottamasta lisäarvosta realisoidaan poliitikkojen eturyhmille jaettavaksi. Meidän täytyy tunnistaa ja purkaa julkiselta sektorilta tehottomia rakenteita sen sijaan, että kuvittelisimme verojen nostamisen olevan ratkaisu ongelmiimme. Lisää voit lukea täältä. Yes, se on hyvä. Still standing behind it. Niin, käsittämätön tätä kysymyksestä samat kuin eduskunta. Mun täytyy käydä kaikki nämä helvetti ihan selkeästi läpi. Niin, jestas. Miten mä en yhtään muistanut? No täällä on vähän eri kysymyksiä.
Ei, tulla niin hyvät vastaukset täällä, että mä en viti enää lukea näitä uudestaan. Ellei tätä halua. Sanokaa, että haluatte, että mä luen nää, mitä mä kopioin täältä, mutta nää on siis tismalleen samoja vastauksia tai kysymyksiä kuin tuolla eduskuntavaaleissa 2 vuotta sitten. Semmoisia nikkejä ihmisille, että huijakkaa. Moro. Mitä? Juu, täällä kuunnellaan Pantaraa ja tehdään. Niin, kelle tuli? Mä huutelin täältä, että mitä nää siellä oikein kiljut, että vetääkö sumu taas sua hiuksista. Mutta... Täällä on 20 kysymystä on itse, tai on niinku uusia Hesarin konneessa, mutta siitä eteenpäin niin kaikki on samoja kuin eduskuntavaalien konneessa. Kopsat. Niin, mä huomasin sen vasta äsken, nyt kopsat. Mennään läpi niinku lukiosta kopsaamalla. No mut joo, ei mitään. Joo. Alright. Mä oon kirjoittanut aika hyvät itse asiassa näistä. 27 on suuret. Tuloerot ovat väistämättömiä yhteiskunnassa, jossa ymmärretään työn merkitys yksilön hyvinvoinnille sekä motivaatiolla parantaa omaa elintasoa. Yhteiskunnassa, jossa tunnustetaan yksityisen omistusoikeuden arvo, suuret tuloerot ovat hyväksyttäviä, joskaan ne eivät välttämättä toivottavia. Suuri tuloisuus ei myöskään automaattisesti ole merkki poikkeuksellisesta ahkeruudesta tai lahjakkuudesta. Vitsi, meikä on runoillut hyvin näitä juttuja oikeasti silloin. Suomalaiset julkisyhteisöt ovat velkaantuneet ennennäkemättömällä tavalla. On täysin selvää, että julkinen talous on ylikuormittunut. Nykyisestä palvelusta ja sosiaaliedusta ei kuitenkaan tarvitse tinkiä ennen kuin muu tehottomuus julkishallinnosta on karsittu. Uskon, että suurin osa säästöstä voidaan löytää muualta kuin palveluiden karsimisesta. Lisää voit lukea blogista 28. Olen laittanut jokseenkin samaa mieltä. No, ehkä se tuon puhuttaessa on ihan perusteltu analyysi. 29. Alright, tästä tulee varmaan mielenkiintoinen YouTube-video, mutta nyt päästään takaisin niinkö setti johdonmukaiseen, ehkä. 29. Talouskasvu ja työpaikkojen luominen tulisi asettaa ympäristöasioiden edelle silloin, kun nämä kaksi ovat keskenään ristiriidassa. No intuitiivisesti sanon, että ei välttämättä, mutta nämä ei ole toisesta riippuvaisia välttämättä. Talouskasvu ja ympäristöasioiden ei tarvitse olla ristiriidassa keskenään. Jos näin kuitenkin on, on tärkeämpää suojella biosfääriämme kuin vaarantaa luonnon monimuotoisuus ratkaistaksemme ongelmia, jotka olemme itse luoneet. On moraalisesti vastuutonta laittaa tulevat sukupolvet maksamaan virheestä, johon syyllisiä olemme me tai meitä edeltäneet sukupolvet. Boom, vittu. Nämä on ihan saakeli hyviä nämä meikän vastaukset. Kaikessa päätöksen... 30. Kaikessa päätöksenteossa pitäisi arvioida vaikutukset ympäristöön ja tarvittaessa luopua ympäristöllisestä. No ei. Mä tiedän miksi. Koska käytännössä kaikki ihmisen toiminta on ympäristölle enemmän tai vähemmän haitallista. Ja jos... Mä tiedän, siis mä olen vaikka vetua, että tuolla on tuhansia ja tuhansia ihmisiä, jotka vastaa tähän, että täysin samaa mieltä, kun ne ei jumalata käsitä. Että kaikki ihmisen toiminta aiheuttaa jonkinlaista haittaa ympäristölle. Kyse on vaan siitä, että pystytäänkö me ihmiskuntana keksiin keinoja luoda itsellemme lisää hyvinvointia kuormittamatta luontoa liikaa. Jotakin kuormitusta tulee väkisin. Mutta voinko se tehdä kestävästi, tai voinko se tehdä jopa niin, että luonnon monimuotoisuus paranee ja meidän elinympäristö paranee samalla, kun me kulutetaan enemmän. Vastaus on, että kaikki ihmisen toiminta on ympäristölle enemmän tai vähemmän haitallista. Esityksen kaltainen toimintamalli johtaisi Suomen taantumiseen metsästä- ja keräilijäkulttuuriin jopa vielä kauemmas esihistorialliselle ajalle. Ympäristölle merkittävästi haitallisista projekteista ja peruuttamatonta tuhoa, kuten sukupuutta ja aiheuttavista hankkeista, tulee tietysti luovua. En olisi itse voinut paremmin asiaa muotoilla. Hehe. Maanmuuttajataustaisten lasten osuudella koululuokissa pitäisi olla jokin yläraja. Tässä taitaa olla vähän sama vastaus kuin tuo. Uskon, että suurin osa suomalaisista haluaisi olla töissä ja vastata omalla työllään omasta elintasostaan. Hui, kato, nyt on eri kysymys.
Alright. Eikö tää ollut jo täällä?